Hei, tässä meillä on kaksi kaveria bändistä nimeltä Red Hot Chili Peppers, bändi, joka esiintyi aiemmin tänä iltana täällä. Ne on ihan hulluja jätkiä molemmat, eli laulaja ja basistia. Niin he ilmeisesti omin sanoin aikaa nyt kertoa, miksi he ovat täällä dikkailemassa Ramonesia. Let me tell you, we're the Red Hot Chili Peppers, I'm Flea, he's Anthony, and a little bit. Wait. We're gonna get naked, we're gonna take off all our clothes, and jump up on the stage, and we're gonna do it at 12:45 exactly. So set your watches, everybody synchronize the time, and pretty soon you'll be seeing our fucking cocks. Oh, ah! 11 minutes till showtime, ladies and gentlemen, we are gonna join the Ramones live on stage in Finland for the Rock Festival.